Tulin Hämeenlinnan sairaalaan, mut en tullut siksi, että mun siellä pitäisi käydä, vaan äitini vuoksi tuolla. Sillä tehdään kaihileikkaus täällä tänään ja tuli niin sanotusti saattajaksi. No, mäkin on ollut 2 viikkoa nyt kipeänä, mut joo, ja Forssan sairaalassa kävin, mutta keuhkoputken tulehdus oli silloin diagnoosi. Mutta täällä ei ole nyt mun takia tosiaan juu. Ainakaan vielä. Tiedä sitten, jos tulee joku komplikaatio mullekin täällä. Sitten ollaankin. No, apu on lähellä. Joo, ei ole tullut video pitkään aikaa, johtuu siitä justiin, kun mä oon ollut kipeä, niin ei ole jaksanut kuvailla ja säätää ja häärää. Mutta joo. Tänään olisi päivä, sit menis täällä ja semmoista. Katsoo nyt, jos täällä jotain kuvattavaa tulisi. Kello on 6.40, tai no suunnilleen jotain semmoista aamulla, niin en tiedä, onko kahvila vielä auki. Kahvia tekisi vähän mieli. Se varmaan on. Tai en tiedä, että on iso sairaala, voi olla. Nyt mentiin sisälle. Ui. Neuvonta on ainakin vielä kiinni. Kirurgiaa ja kaikkea. Joo. Missäköhän täällä olisi semmonen kahvi? Olisi niinku... Ei se varmaan auki. Eiku honna? Tuolla näyttää jotain olevan. Mutta ei se ole vielä auki. Joo. Käydäs kattoo, koska se aukee. 11.13 on lounas. Kahvi aukeaa 7.30. Puolisen tuntia. Tai tunti. Jotakuinkin menee. 15 yli olisi se toimenpide sitten. Nyt se on 15 vaille. Eli puoli tuntia tästä nyt on vielä. Mä en tiedä yhtään mistä on mitäkin. Mä seuraavaa äitiä. Onpa iiri. Tää on jostakin 70-luvulta. Aika siisti. Retro-meeninki. Onkohan täällä jossain sellaisia suljettuja kerroksia, missä kummittelee vaikka. Nyt mennään tommoseen henkilöhissiin. Valmistettu 1977. Mä sanoin 70-luvun. Siisti. Mutta on uudistettu 2006. Itse tää on hieno. Tää on tämmönen retromesta. Täällä on kaikki tästä vanhaa. Voi että. Voi että. Mä vaihdan takakameraa. No niin. Nyt mennään silmäyksikköön ja kattokaa nyt. Aivan mahtavaa tämmöstä vanhaa retroa. Arvostan. Minä kun pidän kaikesta vanhasta, niin... Mikähän me pitäisi messiin mennä? No pistospotilaat menee tuonne. Tuonne, tää on leikkaussali. Eikö se leikkaukseen niin kuin me? Onko tämä silmä? Päiväkirurgia. Mä oon tämän viimeksi. Joo. En mä oon siellä. Mihin päin pitäisi mennä? Aivan. Huomenta. No niin, nyt on äiti jätetty tonne leikkauksessa. Siis tässä on nyt nämä hissit, niin se on sitten tuolla heti. Tää on 3. kerros kai. Joo. Okei. Okay. Etten mä huku. Mennään alas. Ei kun ho. Mennään
Mä pitää mennä tällä. Mennäänkö pohjakerrokseen? Ei, mennään kakkoseen. Noni. Tää on yhtä sokkelo kuin joku laiva. No niin, tuosta näkee mitä kaikkea täältä löytyy. Se olisi pohjakerroksessa, siellä olisi hullu osasto. No niin, siellä se kahvila odottaa, mutta... Vain 15-20 minuuttia kerrallaan internettiä. Jaha. No. Se on ihan yleispätevästi hyvä neuvo. No niin, nyt ollaan pihalla sitten taas. Päiväkirurgia on tuolla. Se oli myös siellä silmäyksikössä oli päiväkirurgia, jotka tarkoittaa vaan kirurgiaa. Onko se erikseen yökirurgia? Kiva retro toi sairaala on tuolta sisältä. Mä en edes muistanut, että se on tommonen. Kun mähän on täällä viikon ollut joskus aikoinaan. Niin mä olin semmoisella korvaosastolla. Mulla oli kova tulehdus. Mä olin siellä viikon. Mut en mä muista niinku, mä en muista yhtään minkälainen tää rakennus on. Ja sit on just se, että mä en edes tiedä niinku, että missä kohtaa Hämeenlinnaa tää on. Et en mä niinku tunne tätä paikkaa ollenkaan. Siinä mielessä ihan mielenkiintoista. Sit on niinku... Onks noin sitten niinku potilasosastojen parvekkeet ilmeisesti. Joo. Tonnehan olisi kiva mennä tutkimaan kaikkea noita pohjakerroksia ja käytäviä sun muita, mutta en tiedä sitten miten pitkälle pääsisin ennen kuin mut tultais pysäyttää, että mitä sä täällä hillut oikein, mutta miksikäs ei? Mulle sanottiin, että äiti olisi valmis tossa 9 aikaa. Suunnilleen. Niin täällä nyt menee pari tuntia sitten pyöriessä ja hyöriessä, mutta tutkitaan vähän tätä miljöötä. Siis tosiaan Hämeenlinnan sairaala on tämä paikka, missä ollaan. Hyvää tupakoitsija. Tämä on savutusairaala. No, noin. En mä tiedä mihin mä meen, mutta mä nyt meen johonkin täällä näin seikkailemaan, että pari tuntia on aikaa, niin kohta pääsee kahville. Se nyt on ihan huippujuttu, mutta tutkitaan tätä tässä nyt vielä jonkun aikaa.
Täydellä 4K:lla. Tota, noi etukameran jutut, niin ne ei sit tietenkään tuu. Mä kuvaan tän koko jutun, tai siis yhdistän tän 60 freimin pakettiin, että tota, noi etukamerakuvat, niin ne sit menee vähän hassusti ja muutenkin, kun se on vaan Full HD. Niin tota, näyttää varmaan vähän hassulta siinä, mutta kestäkää se. Mennään tonne. Onks tää nyt sit se B-kerros? Jostain syystä tää on mielenkiintoinen tää tämmönen kompleksimaisuus. Siinä on sellainen hukkatila. En ottanut tota kimpallia mukaan tänne näin, kun olisin voinut kyllä ottaa, mutta nyt mennään käsipelillä. Mä en ollut ihan varma siitä, että teekö mä videoita täällä näin, mutta miksei? Miksei, kun tämmönen erikoinen keikka nyt tuli, niin on siitä kiva tehdä jotain. Se oli vapaa. Jos se voi olla. Miten tonne on päästy? Siis... Jaa, tuolla on ovi. Niin. Joo. Ihmettelin, että miten tonne häkkiin pääsee, kun siellä on seinä vastassa, mutta... Niin. Mennään tosta sisään. Mihinkä me nyt joudutaan tästä? Tää on sitten... Savuttomuudesta jaksetaan kyllä päästä. Pääsy kielletty. Joo. Kivyä kuvia. No niin, siinä on löyty tämmönen seinä, missä on rakasta luitasi. Niin. Mä varmaan tarttisin ajan tämmöselle. En mä tiedä. En vielä. Mä menen odotustilaan. Istutaan tähän odottelemaan. Tuollakin on... Mä en puhtaan tavaran kuljetuksen lukee hississä. Neurologia. Oh. Ei mennä sinne. Istutaan tuohon. Joo. Mä tykkään tästä jotenkin tästä vanhan ajan värityksestä. Tää on ihan mielettömän siistä. Tää retrosairaalahan tää nimeksi pitäis tulla.
On mä varmaan... Niin. Kyllä tommosella vois käydä joskus. En mä tiedä, onko mun ruokavaliossa sinänsä mitään vikaa, mutta... Tai on. Onhan siinä, mutta... Ei vielä niin paljon, että tarttis ehkä tommosta. Ei se oo niin holtitonta. Kyllä te ootte nähnyt noita mun kauppakassivideoita, niin tota... eihän se oo holtitonta vielä. Pitäähän sitä vähän läskiä syödä. Eihän se huonoa. Joo. Odotellaan tässä nyt sitä, että tuo kahvila aukeaa ja tota... Sit kahville ja mietitään sit uudelleen, mitä tehdään ja mihin mennä. No niin, nyt päästiin tänne kahvilaan. Tommoset tuli. Se otettu, niin eiköhän tällä nyt sen pari tuntia jaksa sitten odotella. Mennään vielä jonnekin tuonne seikkailemaan sitten jossain vaiheessa. Ja joo, täältä tähän. On. Joo. Nyt on sit käyty siellä kahvilassa. Vielä pitäis noin tunti tai noin puolitoista tuntia odotella sitä, että täältä pääsee pois. Mut tota... Tuli tuossa kahvilassa ollessa mieleen, kun mä tuolla Forssassa olin. Niin tota... Siellä makso Pirkka lähdevesi 2,90. Semmonen puolen litran puteli, siis Pirkka. Ja tota... Mä rupes se asia vaivaamaan niin paljon, että... Mä otin yhteyttä pirkka.fi. Tota noin niin... tuotepalveluihin tai asiakaspalveluun tavallaan. Ja kysyin sitä, että miten tälle voi olla, että tuommoinen 70 sentin vesipullo maksaa 2,90 ja se on Pirkka ja sitä ei K-ryhmä myy. Niin tota, sieltä tuli vastaus, että tota noin, niin sitä ei ole mitenkään kielletty jälleen myymästä, että se ei ole niin kuin tavallaan lukittu, että sitä voi käydä ostamassa ja myydä sitten tota ihan vapaasti kuka vaan. Mutta se on aika moinen, että jos 2,90 maksaa ja tota noin, niin se pullo normaalisti kaupassa maksaa sen 70 senttiä, niin onhan siinä melkoinen kiskonta menossa. Mutta tota noin, niin ilmeisesti tätä ei katota sitten niin kuin minään brändiloukkauksena tai tällaisena, että se on ihan ok, että sitä myydään noinkin. No, kyllähän tässäkin oli sitten, täällä ei nyt sentään myyty Pirkkaa täällä Hämeenlinnassa, mutta tuommoinen pommapullo, niin se maksoi 3,90 0,5. No ei siinä. Mutta siis se on sitten niinku ihan normaalia jälleen myyntiä mun mielestä jo. Mutta se oli aika hurjaa, että Pirkka-tuote löytyy noin kalliilla jostain. Mutta ostin sen silloin jo, kun mä kävin hammaslääkärissä, niin oletin, että pitää huuhdella suu jollain, niin kävin semmoisen sitten hakemassa, niin ei ollut vaihtoehtoja. Kun en kuitenkaan viitti siellä sairaalan vessassa rupea mitään vesiä juomaan. Mutta joskus näin käy tämmösiä juttuja. Nyt me kävellään nyt tää sairaala ympäri tässä näin, kun ei tässä nyt oikein oo mitään. Äiti ei ollut, mä kävin kattoon, niin se ei ollut vielä edes päässyt siihen leikkaukseen. Se oli siellä odotustiloissa, mihin vaan potilaat pääsee. Niin tota... Tässä voi jonkun verran mennä aika. Siellä oli kyllä jono, että siellä oli aika paljon ihmisiä siellä huoneessa. Mut äiti oli kai niinku yksi ensimmäisistä. Että eiköhän se sitten sinne... Se hoitaja sanoi, että noin 9 olisi valmista, mutta tota, mä kyllä lisään siihen
sen puoli tuntia, että sitten tota noin, niin se on noin puolitoista tuntia tästä näin menee, niin alkaisi olla valmista. Äiti varmaan haluaa käydä kyllä kahvilla tossa. Mulle sitten kelpaa vielä yksi kupponen samalla, niin ei ollut kyllä se mä ostin leivän, semmosen niinku juustosämpylän, siellä ei ollut mitään makkaroita, siellä oli vaan salaattia ja juusto. Ja tota, sit mä ostin sen kahvin ja kismetti suklaan, se oli euron, niin tota, ne kaikki teki yhteensä jotain 3 euroa. Et tota, ei oo kyllä semmoista kiskontaa kuin tuolla Forssassa, mut onhan tää nyt vähän isompi putiikki tossa, et tossahan pystyy ostamaan kaiken maailman lehtiä ja tota noin, niin siellä on niinku semmonen lahjatavarapiste oikeastaan, että voi sitten potilaille käydä ostamassa, kun käy katsomassa, niin vähän viihdykettä. Siinä oli kaikenlaista roinaakin sit tarjolla. Ja sitten oli valmis ruokia, salaatteja ja tommosia. Et niinku ikään kuin ihan kokonainen kauppa on tossa noin. Ihan kiva mesto. Ja eikä ollut hinnalla pilattu, joo. Kyllä mä veikkasin, että mulla menee semmonen joku 7 euroa tohon noin, mut ei mennyt. Ja sit siellä olisi ollut aamupuuro 2 euroa vai 2,50. Mut sitä mä en nyt ottanut. Se olisi ollut ehkä vähän liian tiukka tähän hetkeen nyt. Vähän tärähtelee kuva, mutta no, tää on tätä old schoolia. Mennään nyt näin. Jaa, mitäköhän tila tässä on? Tässä on joku odotustila kanssa. Joo. No. Televisioita tuolla on kans vähän niinku joka kulmassa. Et tota, niinku tossakin on. Mä en tiedä miten se näkyy, mut siellä on televisio. Niitä on kyllä. No, halpojahan nuo on, mutta monessa paikassa ne on päällä, mut niistä ei tuu ääntä, niin on se vähän silleen, että ja nyt siellä menee niitä aamu-tv:tä, niin kai se on ihan kiva kuulla, mitä ne pölöttää siinä. Kattelee ihmisiä, missä vaan suut aukeaa, mutta mitään ei kuulu. On se vähän niin. Joo. Tämmönen mesta. On sit joo, Hämeenlinnan sairaala. Se on niin hassu. Mä oon ollut täällä siis tosiaan viikon yli. No viikonloppu päällä. Niin tota, mä en muista mitään siitä. Niin kun, mä muistan sen huoneen ja sitten sen, kun mut siirrettiin niin kun kerrosta ylemmästä. Niin tota, sen mä muistan, mutta niin ei mitään hajua, niin että missä kohtaa rakennusta se on ollut. Ja silleen, mistä ikkunoista mä olen silloin kattellut, kun mä oon mennyt ikkunalle kattelemaan ulos. Niin ei mitään muistikuvaa, en pysy yhtään kartalla niin kuin, tai pysty kartaltakaan sanomaan, että missä päin rakennusta olin, jos olin edes tässä. Kyllä mä varmaan täällä olin, mutta niin kuin silloin mulla nousi tosi kova kuume, ja mut tota noin, niin siskon mies toi mut tänne sitten, kiidetti. Ja tota, mä en siitä matkasta muista oikeastaan mitään, ja sitten tota, sitten tota noin, niin mä tulin pois, niin mulla taisi olla joku taksi siihen aikaan, ei ollut mitään kelatakseja tai tämmösiä. Mutta tota noin, niin taksilla tulin pois ja mä en muista, miten se sitten järjestettiin sen maksu. Mut anyways, pääsin Forssaan. Forssassa asuin siihen aikaan, juu. Se oli sen ensimmäisen asunnon aikoja. Jaha, tällaista on niinku mopoparkki. Joo. Missäköhän mä nyt oon? Missäköhän mä muuten oon? No tuolla on ilmeisesti se parkkipaikka kuitenkin. Et kyllä mä nyt sen verran kartalla oon, mut nää on niinku ihan jänniä. Missä sitä nyt seikkaillaan, mut tota, tässä on vähän kummallinen haju. Sellainen sähköinen palanut haju. Miksiköhän? Ikään kuin niinku kumin palo. Semmonen haju on tässä.
Onko tässä joku vähän suditellut sit, kun tuossa on toi parkkipaikka, mistä nyt vähän haisemaan. Tässä on vähän semmonen haju. Eikä täällä mitään kärtsää. Kyllä tuossa tommoset isot putket menee tonne rakennuksen katolle, mut en mä tiedä mitä ne sit on, jotain ilmastointia varmaan vaan. Joo, ei se haju täällä oo kyllä. Aha, hukko. En tiedä näettekö, mut tuolla menee vasaani paisti. Mennään moikkaa sitä. Vaihdetaan takakamera. Siellä on kukko, eli fasaani. Nää herättää aina tuolla jokioisilla. Tänään kuulemma ensimmäistä kertaa oli 4 aikaa huutanut, että semmoista kivaa. Sinne se menee. Puskaa jemmaa, sit se hyökkää sieltä. Ne voi olla aika aggressiivisia, kun niitten lähelle menee. Minäkin kyllä olen sit siinä kohtaa, se on ihan varma. Jaha, täällä on joku rakennus, korjaus, sydeni meneillään. Joo, se meni tonne. Tonne jemmaa se meni. Mihin täältä pääsee? Mikäs tämä huone on? Sairaala-alue, katkaise virta matkapuhelimesta. No mä en mene tosta. Kyllähän tosta pääsee tonne noin, mutta en mä mene siitä. Mä haluan täältä mennä seikkailla täällä pitkin pihoja. Tuhlata sitä aikaa. Tuolla on joku röntgen. Eli röntgeni. Joo. Eiköhän on jotkut vartijat ja muut, miten nyt noita kameroita kattelee tuolla. Ihmettelee, mitä tämmönen ukkeli pyörii täällä näin ja pölöttelee puhelimelleen, mut... No, eikö puhelimelle nyt yleensä pölötellä, mutta ei ehkä ihan näin. Kyllä ne voi vähän ihmetellä, että mitä helvettiä tuo ukko tekee tää. Pyörii pitkin sairaalan pihoja ja tuolla sairaalan sisällä ja kaikkea, mut... Mä oon vaan mä. Joo. Tässä pitää aina muistaa, kun täällä OnePlus on omalla kamerasovelluksella, niin jos halutaan 60 freimiä, niin täytyy ottaa noin aina 5 minuutin välein, niin uusi tää tallennus. Niin pitää aina katsella, nyt on jo 2 minuuttia jo kuvattu tällä näin, että nyt on 2 minuuttia vielä aikaa. Ja sitten täytyy taas painaa rikki. Ettei jää lause kesken. Se on ärsyttävää, kun joskus se jää ja sit pitää toistaa itseään. Se haju on lähtenyt. Et kyllä tässä varmaan joku on vaan vähän suditellut. Nyt se muuten tulee. Se tulee taas tästä päin sitten. Mikäköhän täällä on kärtsännyt? Kyllä täällä joku on kärtsännyt. Itse asiassa... Ei se on voinut suditella kuin jossain tässä vaan, kun ei tässä ole kuin toi asfaltti. Tuolla on hiekkaa. Vai onks täältä sit vaan jostain pöllähtänyt jotain? Jostain noista labroista, tiedä sitä sitten. Eihän tää niinku aina hirveen terveellistä ole kyllä pyörii sairaalan ympäristössä justiin sen takia, että tuolla nyt kuitenkin kaikkea tehdään, niin, ei sitten hengitä jotain, mitä ei pitäisi. Päästäänköhän me tosta noin, vai pitäis me mennä tonne. Nyt joidenkin rekkarit näkyy mun videolla, se on varmaan ihan hirveet. Tietosuojavaltuutettu hyökkää kimppu. No. Kyllä tää on... Melkoinen kompleksi. On kaikkea kyllä. Tuolla on työsyke, työterveysasema. Mennään tästä. Mennään tästä näin. Tuolta päästään sisään.
Itse asiassa tota, se on nyt niinku kaksi rakennusta, niin enpäs tiedä ihan, että miten tää niinku on jaettu. Sairaala, terveyskeskus, enää varmaan yhdistää joku maanalainen tunnelikin vielä. Että. Tuossa on sitten tommonen ihan kiva, kesällä varmaan ihan kiva paikka mennä tosta noin. Noin, maksimipituus saavutettu. Mitä on löytyy D5:stä? Onks tää sairaalan rakennusta edes? Synnytysvuoden osasto, jaha. No, siellä on semmonen. Sosiaalipalvelut, potilasasiamies. Sihteerityön yksikkö, jaha. Semmosta. Täällä on niinku tommos toimistojuttu. Ja sitten on taas tämmönen. Mennäs kattoo tosta. Tämmönen virkistäytymisalue, tai no en tiedä onks tää mikään, mutta sellaiseksi on varmaan joskus ajateltu, kun sinne kerta rappusetkin vie tosta, että sinne pääsee kävelemään, jos haluaa. Joo, tää on niinku tämmönen kättäri juttu, että täällä sit synnytellään. Mitäs tosta löytyy? Lääkinnällinen kuntoutus, apuvälinekeskus, sosiaalipalvelut. Hyvä on, hyvä on. Semmonen. Ja täältä sitten saavutaan sairaalalle. Mä olin jo silleen vähän niinku siinä mielessä, tuo on niinku täällä, tuolla päin. Mut siis toihan onkin tossa toi sisäänpääsy. Kyllähän täällä pääsee eksymään, jos ei niinku ihan kunnolla pidä huolta siitä, että missä menee. Mut mikä tähän tuo rakennus on? Mennään kattomaan. Onhan meillä aikaa. Tutustutaan tähän miljööseen tässä nyt sitten. Niin ei ole enää seuraavalla kerralla sitten niin epäselvää, että missä mennään ja ollaan. Jos tänne joutuu, kyllä tänne varmaan joskus joutuu. Jos tällä leveyspiirillä vielä eletään pidempään. Joo, mulla oli tossa nyt noin edelliset 2 viikkoa, niin oli aika tukalaa, mutta sairaalahoito ei tarvinnut jäädä, mutta siis Forssassa kävin. Ja sit mä kävin tota noin omalla omassa terveyskeskuksessa Jokioisilla, ja siellä sitten todettiin lopulta se, että mulla on tää keuhkoputken tulehdus. Ei vielä niin vaarallinen, että mä saan siihen antibiootteja, nyt on alkanut olo paranee. Ei ollut virusperäinen, koska ne antibiootit jää selkeästi auttaa. Räkätauti nyt siitä tietenkin jää, mutta se nyt menee ohi. Sitten ihan omalla painolla. No, tässä on tommonen. En tiedä yhtään mikä on. Vanha se on.
enää tuolta. Jotain terveyspalvelusia varmaan on. Tai ainakin ollut joskus, kun se on nyt niin lähellä. Olisiko se joku vanha sairaala tai jotain, en minä tiedä yhtään, mutta mennään katsoa. Joo, nyt saavuttiin tähän vanhan rakennuksen eteen. Tää on psykiatrian poliklinikka. Joo, selvä. Semmonen ihan siisti vanha rakennus. Hienon näköinen mesta. Minä ottaa kuvia tosta tuota jostain kulmasta. Tässä on hieno tämmönen fountain, eiku mountain, eiku fountain. Mikä tää? Oikein kiva. Jos olisi vielä päällä. Ehkä kesällä. Tämmönen. Kyllä on ikkunoita. Joo. Tässä on sitten tommonen virkistäytymismesta. Kiva. Jostain tästä voisi ottaa kuvaa sit tuolta. Tämäkin on semmoinen vanha rakennus, tuolla olisi varmaan mielenkiintoisia mestoja tutkia, mutta en viitti kävellä sisään. Tai sieltä ei varmaan sitten pääse ihan heti ulos. No ei siinä mitään, kyllähän sekin. Se voisi olla ihan virkistävää. Pääsis hermon lomalla. Tuolta niitä ilmeisesti saa niitä paikkoja sitten semmoseen. Se olisi varmaan itse kullekin hyvää. Mutta ehkä ei vielä tällä kertaa. Joku päivä. Katsotaan vielä tonne, miten tää seinä sit niinku. Tänään mä näin ensiksi. Tää on tää. Kaikki tämmöiset vanhat niinku ne vanhat rakennukset ja vanhan tyyliset, kyllähän näitä tehdään vieläkin, mutta niinku olis siisti nähdä ihan kokonaan sisältä että ulkoilta. Nyt vähän harmittaa, kun mä en ottanut sitä gimbalia mukaan, mutta tota mennään nyt tällä näin, et kai tää nyt ihan mahdoton on kuitenkaan. Mahdoton on kuitenkaan. Siellä on varmaan joku tommonen niinku tekninen puoli sitten, vois kuvitella. Saatan olla väärässä, varmaan onkin, mutta kyllä näin teki rakennuksen. Rakennusten tota noin tuo funktio on muuttunut varmaan vuosien saatossa. Joo, lähdetään kävellä tuonne sairaalalle takaisin. Ja tässä on nyt tuhlattu se 20 minuuttia ainakin.
Joo. Tuolla savuaa muuten joku tota, on heti ton puun takana, mutta siellä on jotain. Tuleekohan se kärtsäys sieltä? Ja se haju. Käydäs kattoo tosta. Nopeesti. Täällä on paljon näitä tämmösiä laatikoita, niissä on hiekkaa. Pitkin poikin tommosia. Ne on jännä, kun on tolleen. Joo, tuolla kärtsää tosiaan jotain. Mut en mä haista sitä kyllä. Mikäköhän tuo mesta on? Ja mikäköhän tämä mesta on? Ei tässä ainakaan lue missään mitään pääsy kielletty juttuja, että kai täällä saa olla. Siellä joo, kärtsää. Mut en mä aina nyt haista, no on nenä tukossakin vähän jo, mutta... No täällä on tämmönen virkistäytymisalue myöskin, et... Kesäksi sitten. Tuolla on ilmeisesti se kahvila. Niin tota, onks tää niinku tavallaan sen kahvilan... Tavallaan niinku ulkoterassi sitten. Mut tuolla on niinku sit... Tuolla on sitten tota lastausalue. Ja tuolla olisi jotain roinaa. Nyt ei jaksa lähteä penkomaan, mutta sehän voisi olla vaikka mitä mielenkiintoista. Kun näissä tämmöisissä mestoissa yleensä on. Heittävät roskiin ihan mielenkiintoista tavaraa. Mut joo, lähdetään tonne noin nyt takaisin jo. Ei kai tässä sen kummosempaa enää. Niin, eikä tässä sen kummosempaa nyt sitten enää kuvattavaa oo. Nyt on täältä ulkoilta ainakin otettu hyvin materiaalia. Pitäis osata suunnistaa nyt sit jatkossa täällä näin, kun on vähän käynyt katsomassa näitä paikkoja. Mut tuolla oli ne synnytyssairaala, tai siis niin, synnytysosasto on tuolla ja... Tuolla on sitten se psykiaterinen. Ja... Joo. Itse asiassa eihän se nyt voi olla mitenkään se kahvi tossa, koska tää on eri rakennus. Tuolla on joku oma... Niin. Joku ruokala. Vai häh? Mitäköhän tää... Niin. Sisältä pitäis käydä kattoo sitä, että yhdistyyks nää jotenkin nää rakennukset. Ja onks tämä nyt osana tota isompaa rakennusta? Käydään katsomassa ja ihmettelemässä. Tai no, en mä nyt niitä mene katsomaan. Mä menen nyt sinne odottaa sitä äityliä täältä tähän.